Koetatko sä? On se päällä, että näkee, että kaatuu. Tulee muuten lämmin. Kyllä se nyt meni hyvin. Ne on vittumaisia! Niin tossa on toi vittumaisen kivi, kun sä siihen pääseks sä? Ei mulle sitä nyt tuolta mennä saatana, katso tuolta! Niin siinä on helpompi saakka mennä. Yritätkö sä ylös vai alaspäin? Mä olin tyhjä, kun mä katon, en mennyt tuolta. Mitä mä loivasti tuolta mennä? Ei ne jyrkkää nousua silloin. Vittu, mä pelästyn tuota isoa mä kiveä tuossa. Mä väistin tuon, mä ajattelin, että ei saata. No kyllä mäkin sitä sun saatana veden, se pomppas vaan siitä. Mä vauhtin. Ei saata. Älä nouse, mä jäin. Kartalohe! Astetaan perä tuohon vipuun. Ostatko sä sitä puolet hän sitä? No. Otetaan kaivaa vähän isoa. Yeah, good.